Tervehdys kaikille Askasakin kansalaisille. Minä olen Askapäly 97. Ja minä Astaka 97. Ja tällä kertaa White 2 jaksossa 38. Me tuomme Elite Fourin. Ja meillä on löysät housussa. Ainakin minulla. No mulle ei oo. Tää on pelottavaa! Joo, tervetuloa White 2 Randomizer Duos-lokkeen. Toiseksi viimeinen jakso. Aika on suorittaa meidän tämä viimeistellä tämä peli, joka on kestänyt vuoden ja 8 kuukautta. Eli kauan suomeksi. Nyt on aika kohdata eliittinelikko ja millaisia eliittiä ne on. Onko ne eliitti jotenkään metsästäjä vai eliitti pokefaneja, en tiedä. Millaisia eliittejä tuolta löytyy, emme tiedä. Mutta voisimme... Kohta nähdään. Kohta me sen näemme. Me esittelemme joukkueen. Oh, aivan. Mä kävelin jo tähän yes-juttu, mutta mä painan no ja esittelen tosiaan tiimin kanssa. Totta noin, niin meikäläisen tiimi näyttää tämän näköiseltä. Meillä on tämä Haxorus eli Haxis, level 60, Expert Belt esine, Moldbreaker Ability, Iskut Dragon Claw, Attack Order, Razor Shell ja Super Power. Sitten Lucario, iteminä Kingsrocki. Abilityna Pure Poweri, hyökkäykset Iron Tail, Sacred Sword, Butterfly ja Bounce. Sitten Zarizardi, jolla on nimenä Zar. Hän on Shellbell esineellä varustettu Thick Fat Ability, Iskut Fire Dance, Lava Blume Fly ja Bug Buzz, suriseva Zarizard. Sitten Lantern, White Lens, nimellä Lanttu. Heatproof, tulihitit ei ole täällä mitään, suoraan sanottuna pelkkiä hyttyksen pistoksia. Surf Thunder, Charkebeam, Night Days. Täällä oli hydropumppi, mutta en mä halua mitään isku, mikä osuu. Mulla on siis kaksi iskuja, mitkä muuten osuisi huonosti, eli Charkebeam ja Thunder. Mä en tarvi kolmatta, eli hydropumppia. Sitten Axel, meillä Roselia. En suostunut kehittämään sitä Roseliksi, koska sillä oli Technician ability. Eikä mulla ole mitään iskuja, joiden base power on alle 60. Ability on siis Wonder Guardia, iteminen Leftoversi, Frenzy Plant, Bug Buzz, Sludge Wave ja Spore ei muutoksia settiin. Täällä pärjätään ihan hyvin. Ja sitten meidän uusin tiimijäsen, joka korvasi menehtyneen Pankiraksen. Muk. Ensimmäistä kertaa käytän Mukkia tiimissä. Jee. Yeah. Muk, Rocky, Helmet, esine, pakko olla, kun niitä on löytynyt kappaletta. Ability on Sturdy, Poison Jab, Bulldoze, Extreme Speed ja Thunder Wave. Sitten siirrytään Astakan joukkueesittelyyn. Right, mä yritän tehdä tämän hyvin pikaisesti. Mulla on Resistil nimeltä Optimus, Impis Nature, Ski, Kykyne, Suction Cup, Superpower, Bulk Up, Iron Head, Flame Charge ja itemina Expert Belt. Sitten on Ninetales, Kurama esineenä Charcoal, No Guard kykynä, Lava Plume, Thunder Wave, Bug Buzz, Blue Flare. Sitten on Naughty Don Fan, kantaa Earth Plateia, kykynä Download, Razor Shell, Earthquake, Bounce ja V-Create. Sitten on Brave Rhyperior, Rocky Helmet esineenä, koska Arska kertoi jo miksi. Motor Drive, kykynä, Strength, Waterfall, Stone Edge, Earthquake. Sitten mulla on Jolly, Venusaur, Black Sludge, esineenä Magic Bounce-kykynä, Metal Dance, Lunar Dance, Bulldoze ja Super Power. Lunar Danceille mä en vaan löytänyt yhtään mitään korviketta, joten jos näyttää siltä, että joku oikeasti meinaa kuolla ja mä joudun uhraamaan jonkun, niin mä voin yhtä hyvin käyttää sen siihen, että joku muu pelastuu. Alright. Sitten on jäljellä vielä viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Apina! Ambipom. Jolla on Scopeless esineenä, Flower Gift kykynä, Earthquake, Extreme Speed, Pursuit ja Bulk Up. Asia ja siinä on kunnossa. Seinä. Eiköhän mene sanomaan tuolle kylmä. Kyllä. Kyllä. Ei kylmä. Täällä ei ole kylmä. Vielä. Pokemon vielä liikaa paikka, jonne sinä tuot voimasi ja piäkset kaikki elitit champion. Oletko valmis kohtaamaan heidät kaikki? Et voi kääntyä enää takaisin, kun painat jees-nappia. Kyllä. Nyt tuli jo ämpärillinen housu, mutta siitä ei puhuta enempää. Menemme tänne vasemmalle nurkkaan. Alas. Niin. Vasen alanurkka. Te pääsemme pimeään huoneeseen. Jees, koska pelkästään. Yeah. Ja
täällä on kirjoja, jotka heiluu. Ja kaikki pelästyy. Ja sinisiä liekkejä. Ja sit kaikki pelästyy. Kuka siirsi tota saakeli lyhtyä? Jep, there is ja mä aloin... man who wanders the world with a white dragon Pokemon to search for the truth. That is a part of the novel I'm writing. Se on yksi novelli, mitä mä kirjoitan tässä, ja sitä puhut N-stä varmaan. Minä olen Shoutali, Ghost-tyypin Elite Fourin jäsen, ja minä olen sinun haastajasi. Hoho. Esteban on tämän nimi. Esteban. Joo, ja nyt mulla on alkuun. Eliitti polkupyöräilijöitä. Polkupyöräilijöitä, of course. Mitäs okay. Muitakaan? Se on pyöräily noin portaat yleensä, että siinä on pakko olla eliitti. Sieltä löytyy Assel Gore ensimmäisenä. Niin. Akerla Gore. Alright, mulla on Optimus kärjessä, joten mulla pitäisi olla ihan hyvä sauma tota vastaan. Mä teen Dragonclawin siihen, mulla oli haksis kärjessä, niin tota... Mä teen Flame Chargein, mun pitäis... Okei, se vetää Megahornin suoraan Optimusta rintaan, mutta ei tunnu missään. Sieltä tulee Heracrossi. Laitetaan Charizardi. Onks täällä joku Bug-tyypin juttu menossa? Ilmeisesti. Ois aika nastaa, jos koko joukko olisi Bug-tyyppiä, niin heti alkaa hyvin. Eliitti-fillaristit on täällä meillä. Riesana tällä kertaa. Stunspore Heracross. Nähtävästi koppakuorossa saavat levittää jauheita. No totta kai ne osaa. Anyway, mä sain nyt sen Akergore, mä saan sanoa sen mikä. Niin, jep. Mä saan sen olla, kun mitä se mua vastaan heittää. Myöskin Heracross. Mä pelkään, että sillä saattaa olla joku fighting isku, joten mä en ota sitä riskiä, että... Okei, sen Twin Needle. Mene. Mitäs Twin Needle? So no need to be worried. No joo, mutta sillä voi, sillä voi olla fighting tyypin isku, joten mä vaihan kuramaan ja okay, vedän close combat. Okei, sillä on close okay, combat. Okei, hyvä, että vaihan. Joo, no, se olisi vienyt Optimuksen alas ykkösellä. Muistakaa, hiilaus sallitaan matsissa. Ulkopuolella aivan. Me emme saa hiilata Pokemoneja, me saamme hiilata vain kesken matsi. Eiku itseasiassa hetkinen. Siis me saadaan... Siis mäkin on hiilannut matsin jälkeen. Kyllä me siis saadaan tehdä kaikki hiilaukset matsissa ja matsin jälkeen, et ei huolta. Nyt mä olen sekoittanut jotain itseni kanssa. Stoutland on sen kolmas Pokemon ja Forevarn. Joo, mä ton Heracrossin sain burnattua ja se todennäköisesti menee alas aika nopsaan. Paitsi että toi päätti full restorettaa, mikä on hauskaa. Mun kurama on paralaisissa. Sit sillä on Magmortar viimeinen Pokemon. Okei, sä oot jo taas sweepannu aika nopsaan, joten sä joudut venaamaan mua, koska Astakan peri pyörii hitaammin. Okei, minä odotan. Onneksi on X-kisor myöskin. Täällä Heracrossilla. Sain siitä nyt yhden osuman kuramaan. It's not over yet, I'll finish it my way. Minä opetan tämän kierroksen vetämällä vielä yhden kilsan tämän Magmortarin kanssa, Will-O-Wisp. Haa. Katsotaan mikä mulla... Joo, mullakin tulee se Stoutland nyt vastaan. Kukahan sen hoitelis parhaiten? Richteri resistaa sitä ja voi heitellä Earthquake, so... Sillä kehin vaan. Hei, miksi mä laitan mun heatproofat, yli über heatproof lanttua kehään? No tietenkin minä laitan sen, koska sieltä tulee Shearing Shot. Katsotaan, paljon se tekee. Maagiset 11 damakea. Et oo tosissas. Tähän on täysi tuliresisti. Lanturn O, 2 OP. Tää Stoutland rupes vetämään double teamia. Mä en saanut sitä ykkösellä alas. Mä toivon, että mä saan sen mahdollisimman nopsaan, noin. Koska... Sinne meni Estepaan. Alright, Arska menee aulaan odottamaan sille väliin, kun Astaka missaa vielä 10 Earthquakea tähän Stoutlandiin, joka spämmää double teamia kolmatta vuoroa. Miks sulle pitää tulla kaikki semmoset häksikaverit, jotka rupee spämmimään jotain double-tiimejä? Jep, onneksi Earthquake landasi nyt, ja se meni alas nyt. Ja viimeinen kaveri sillä oli tosiaan Magmortar. Kukahan mulla sen hoiteli? Siinä se Richter resistaa tuulta ihan semisti. Joten mä luulen, että mä pysyn kehissä, koska yksi Earthquake pitäis viedä sen alas. Ja jos se nyt vetää jonkun Waterspoutin, niin voi juman kautta. Laitetaan vähän poksuja järkkää täällä, niin saa jotkut muutkin vähän yrittää. Me odotamme täällä haulassa. Tuleeko joo. Meidän toinen tohtorin puoliskomme tuolta Estebanin polkupyörä pimeästä polkupyörän esteradasta pois? Siellä harjoitellaan pimeässä ajoina, niin kuin erilaisia, että
Tää harjoitellaan sitä, että miten sä pystyt kestämään pimeässä ja mistä. Also, mä sain sen nyt kans voitettua, mä tuun hiilaamaan sinne kans ja sitten mennään seuraavaan. Sitten me menemme tonne vasemmalle ylös, joka on yes. Sitten Grimsley. Ja sitten siitä oikealle ylös, joka löytyy sitten tämä Caitlyn ja sitten tänne oikealle alas nurkkaan. Sinne menemme Marshallia vastaan. Yes. No anyway, mä hiilaan tässä nyt vielä venaa sen verran. Mä luulen, että joo, mä heitän jotain kolme jotain super potionia, jos mulla löytyy. Mitä mulla nyt on täällä? Okei, 4 freshwateria. Ne riittää. Mä saan kaikki täysiin heloihin sillä. No melkein. Close enough. Jos mä jään parista HP:stä kiinni, että mä kuolen, niin sitten vaan vituttaa. Ei voi mitään. Okei, heitän toi vikakin, koska Richter tarvii. Mä en oo käyttänyt osa näistä tiimileisistä kanssa kertaakaan, että heitetään nyt sellainen jännä kokeilu, että heitetään sipulikehi. Mä en oo sitä käyttänyt vielä, muistaakseni missään matsissa. Minäkään oo käyttänyt burttia, eli mukkia kertaakaan. Laitetaan se kärkeen. Let's go to the business room. Yep. Ja tää on näköjään esterata. Katso Grunia, hieno musta sohva. Mistä ostit? En kerro sinulle. Ikeasta. Ikeasta ostin tämmösen hieno. Minä täytän velvollisuuteni sinun vastustajasi. Minun nimeni yes. on... Cammy. Hänen nimensä on... Cammy. Cammy! Polkupyörällä Cammyllä on otsaa heittää kolikkoa ilmaan. Patsirisu. Sopivasti. Minullahan on burtti kädessä, jolla on bulldotse. Se hoitelee tämän oravan mennen tullen. Bulldogs. Ja mulla on sipuli, sillä on jolla on... Sillä on bone merän. Varoituksen sana, sillä on bone merän. No, sillä ei oo paljon väliä, koska sipuli... Okei, se ei kuollu yhteen bulldog. Minulle se on paljon väliä, kun minulla on muk. Se on no heikko joo. maalle. Mutta mä on sipulikki, mutta minä silti pelkää patsurisulta bone merängiä, koska... Se veti mulle myös Magic Roomin, se on ihan vaan tiedoksi silloin se. Hitmon top tällä hetkellä. Sisään laitetaan tuota... Laitetaan Char kehään. Vaikka mä pystyisin tankkaamaan Hitmon topin suuremmat hyökkäykset mukilla, mut silti... En minä riskeä. Sitä pillä mieluummin tapan. Jep, mitä nopeammin tapetaan, niin sitä nopeammin voitetaan. Sitä mitä nopeammin, sitä nopeammin. Ja juu, siltäkin tulee Hitmon top mua vastaan. Suoraan sanottu, mä en näe, mulla ei oo ketään oikein fighting-tyyppejä vastaan, niin mä pysyn vaan sipulil kehissä ja heittelen petal dancet sen niskaan, eiköhän se mene matalaksi. Okei, komento takaisin sillä Hitmontopilla on Sapsipper, ei heitetä sitä petal dancella alas. Sapsipper? Alf. Okei. Joo, ja sit se veti myös bulk upin, nyt mä olin ehkä vähän huolit. Self-destruct. Se onko? Tekee bulk upin 2 kertaa, sit se oli self-destructi. Mä pistin sen kyllä burniin ja se kesti. Hyvät sait, sä oot hyvä, että burnasit, sä olisit kuollut muut. Okei, nyt mä olisin vähän peloissani, koska se on saanut Sapsipperistä attack boostin ja bulk upin. Mun pitäis vaihtaa johonkin steel tai rock tyyppiin, että mä kestän self-destructin, mutta jos se lyökin fighting iskun, niin sit mä oon tosi huonos jamas. Pitke otti. Tehän thunder, lanttu ja tämä lintu megakikkaa. Damn. Pidgeot uses his mighty talents to make a big kick. Mm. Ja mä nyt päädyin siihen, että mä vaihan optimuksen tätä vastaan ja toivon hyvin hartaasti, että se ei tee fighting-iskua. Ja että mä elän se... Okei, se veti retaliatein. Se ei oo niin paha, mutta... Nyt mä edelleenkin... Jos se lyö fighting-iskun, niin mä oon niin kuin se... Vittu, silloin triple kick. Etkö sinä... Hyppivä pitkä oot tiennyt, että thunder osuu hyppivään lintuun. Sorry. Se hyppäsi salamaan päin. Joo, sama kuin maassa oleva. Hän hyppäsi. Ja se veti triple kickin. Nyt mä joudun käyttämään, mulla kuolee Optimus, eli mä hiilaan sitä, joten mä pelaan Hyper Potionin nyt tässä kesken matsin. Sillä on siis ollut nyt Patserisu, Hitmontop, Pitkelt ja Paragly on sen viimeinen Pokemon. Fat Tiger has come to defeat my auras. Ja sillä on fake out. It normally learns it, which is good. Kind of. So, nyt on meillä täällä tällainen bulk up -kilpailu, koska mä optimuksella bulk uppaan, että mä voin kestää sen iskuja, ja se bulk uppaa, että se pystyisi tappamaan mut niillä. Joten mä en tiedä,
Jossain kohtaa se varmaan käyttää triple kickia uudestaan, mä hiilaan uudestaan. Olen pahoillani, mutta tämä matsi tulee kestämään mulla taas vähän aikaa. Meikäläinen onnistui voittamaan tämän kaverin jo. Mulla on just se, että jos mä vaihan optimuksen pois, niin joku voi kuolla self-destructiin, jos mä... Sitten taas... No varsinkin nyt se on bulk upannut kohta neljästi. Nytten se tappaa kaiken muun paitsi tämän bulk upaavan optimuksen pretty much, että... Ja mä en oo vieläkään lyönyt siihen kertaakaan, koska mäkin vaan yritän pitää statsit korkealla. Minä olen okay, nyt laulussa. Mikä tämä yes. patsas onkaan tässä, minä mietin. Oi! Optimus meni alas. Sen triple kickistä yksi krittas. Yksi. Se olisi muuten tehnyt vaan puolut. Hyvin paljon alle puolet, mutta sitten se krittas. Okay, tää on... Jo, tää on vähän paha tilanne, koska mulla melkein kaikki on fyysisesti lyöviä. Se on pulkapannut perkeleen monta kertaa. Osaatko sä sanoa, kuin nopea hitmontoppi on? Pystyykö kurama outspeedaamaan? Jos se kuramalla ei oo speed... Speedin heikentävä tämä loanne, niin sit se outspeedaa sinut. Elikkä mun näkövinkkelistä sanoisin, että nyt mahdollisimman nopeasti kurama sisään ja tapat sen. Kuinka monta paljon healthia sillä nyt on? Toivotaan vaan, että sillä on täydet healthit, koska mä en vielä ehtinyt lyömään, kun mäkin vaan pulkappasin. Nyt mä vaan blue flareitän ja toivon, että hyvä, mä oon nopeampi. Nyt jos mä saan sen kerrasta alas tai burniin, niin se olisi loistavaa. Katsotaan miten käy. Ei se kyllä varmaan kerrasta kaadu. Ei, se meni burniin ja puolet healthistä. Ja se retaliittaa, kuinka paljon se tekee. Sillä on aika monta Okei, se teki vaan puolet. Hyvä. Mä luulen, että nyt tästä on selvitty kuolematta, koska Blue Flare vie sen alas nyt ja... Kyllä. No okei, ei kuolematta. Optimus on kuollut, mikä on aika paha takaisku loppumatseihin, mutta sille ei nyt voida mitään. Nyt pitää pärjätä viidellä sitten. Jep, plus siinä meni mun yksi hyvä resistini ja setupperini. No joo, pitkeltiin. Mitäs kaikkea siellä pitkeltillä oli? Pitkelti osas Bouncin, Sleep Powder ja Megakikin muun muassa. Okei, Victory vetää sen yhdellä Stone Edgellä veikkaan. Paitsi jos se tekee Sleep Powderia, sit se paljastaa kuin neljän isku, mitä minä en nähnyt. Joka onki sitten Waterfall. Shit. Surf. Ei vittu. Ei saa olla. No, se osui Sleep Powderilla. Katsotaan mitä se sieltä seuraa. Sitten tulee Bounce. Niin, bouncy. Okei, mä vaan odotan, että mä ländään tän yhden Stone Edgeen. Kyllä, se bounceas saman tien, mikä yllätys. Typäliin. Ja Richter. Huhhuh. Puolet minulta jo kaadettu, eikä kukaan ole kuollut. Lähellä on mulla ollut on ikä... se self-destruct meinas tappaa Charizardin, mut onneksi mä sain burnin siihen ennen kuin se ehti. Ja sillä oli 2 pullkappi boostia, plus nyt mä puolitin sen periaatteessa takaisin normaaliin, niin se teki self-destruct ja mä selvisin se. Elikkä jos ei olisi ollut burnia, niin Charizard olisi kuollut. Joo, noi se on tosiaan se... Hitman top oli mun mielestä tän star player, koska sillä on just se self-destruct, triple kick ja bulk up, niin se pystyi se rappaamaan aika paljon. Plus se oli käytännöllisesti immuuni tolle, mikä se nyt on, grassille. Minkä mopin vaikeamman kautta. Oli muuten hyvä, että mä olisin muuten vaihtanut ehkä X-leen, mutta Tää, nyt sori, mä sanon tähän väliin, että Puraglion leviteitti. Mä käytin Earthquake ja se levitoi sen yli. Levitoi vaan läskitikkeri. Kissa. Sitten spämmii stockpilea kans. Mulla on nyt huono tuuri mun iskupalinnoissa. Levitoivat kissa voittaa mut. Mä vaan naulan sille idealle, että semmonen lähtävä läskikissa levitoi vaan sulle, että nyt osuu. Et niin. Oh. Nyt mä vaan strengthitän sitä pikkuhiljaa alaspäin Richterillä. Se käytti Covettia, joka ei tehnyt oikeastaan mitään. Se otti melkein enempi damagea mun Rocky Helmetin, suoraan sanottuna. Yes. Kuoleeko kissa jo? Varmaan kohta. Tässä menee hetki.
Okei, niin se kovet otti multa Rocky Helmetin pois, joten nyt mä otan ite enempi damagea siitä. No mut ei se pysty mua tappamaan, joten... Full Restore tuli sanomaan moi. Tyhmä kiss. Tyhmä kämi. Mun pitää vaihtaa Richter pois, tai se lopulta kuolee omaan Rocky Helmetiinsä. God damn. Mulla ei ole mennyt yhtä hyvin kuin Arskalla nämä matsit, pakko sanoa. God damn. No, mutta on minullakin ollut näitä, vai yksi läheltä piti tilanne on tullut jo, mutta ei muuten. Toi kove tekee ikävän paljon mun sipuliin. Ei. Mun piti valita Petal Dance, mä painoin Bulldozia. Isku hukkaan taas. Nyt oikeasti Ashtaka, get your shit together. Onkohan tuolla sipulilla mitään nukutusiskua? Ei ole, ikävä kyllä. God damn. Se mitä mä aion käyttää on Petal Dance, mä toivon että mä saan sen sillä nopsaan alas. Eiks Kuramalla ollut Thunder Wave? Mitä mä kuulin? On! On kyllä. Se vähän hidastais sitä. Saisi sit topeamisen paska kissan alas. No mä katon nyt mitä Petal Dance no niin mähän jään jumiin siihen isku, joten toivon... Sit tulee kovet kritti, mistä vetoo sen jälkeen. Kun mä oon jumissa katsomassa Petal Dancea. Ai niin. Toi... Okei, nyt mua rupesikin yhtäkkiä huolestuttaa, koska se voi olla, että tää kovet Rocky Helmet kombossaa multa sipulinkin alas. Koska nyt mä oon jumissa siinä iskussa. Ai niin, se helkkari kissa käyttää kovettia varastaaksi sun esineen. Nyt se on varastanut Rocky Helmet. Perhana. Viisas kissa. Tää vois fucking joo, mä oon nyt tosi pienissä helteissä. Voi... Okei, hyvä. 15 helttiä, mä vaihan ulos. Toi kissa on oikeasti mun pahin vihollinen. Mutta, siis toi kissa vaan voittaa, Ashtaka hävisi liigan. Kissalle. Oi, joka levitoi. Voi vittu. Pitääkö minun nyt sitten tästä vetää yksi, jos sinä menee? Ei, mä en häviä tälle. Et häviä. Don't fan, Razor Shell, tapa se. Okei, nyt se käyttää Psyche-appia. Psyykkaa. Se on... kopioi mun status changeit, kun se oli vetänyt 3 stockpile. Elia. Järkevää. Ajattelin, että se antoi sen sulle. Yeah. I would like that. Sillä on siis okay, fake nyt out... mä voitin sen. Sillä on siis fake out, stockpile, kovet ja psychop. Jep. Mielenkiintoisesti. Okei, mun pitää vähän hiilata. Yhdellä kuolemalla sit selvittiin, vaikka kävi turhan lähellä aika moni. Onko sitten vuorossa yläoikea? Kyllä, eli Caitlyn. All right. Hyperpostioneita jatkoon. Ja mä katson noksaan, onko sulla itereitä tai jotain olemassa, koska mä kaipaan niitä. Itereitä. Vois katsoa itsekin, että löytyykö meikältä itereitä. Eetteri, purnukka. Richterillä on mennyt puolet Earthquakeista Kuramalla 3 tai 4/5 Blue Flareista. Okei, meillä on yksi Etheri, yksi Max Etheri, yksi Max Elixir. Et meillä ei ole mitään muuta. Alright. Siinä tapauksessa mä menen vielä tän matsin käyttämättä niitä ja sitten. No mut joo, yläoikea. Let's go! Yes. Mä en pääse rappusia pitkin. Mitäs nää sit on? Nämä ovat taikaportaat. Siutale. Menkäämme ylös. Ja prinsessa Ruusunen puhkeaa kukkaan. Kukka puhkesi, kukka hajosi. Niin. Prinsessa ja tulee sieltä... ulos. Se olen minä, joka sitä kukastuin, huomaan. Sinä seisot siinä. Minä luotan sinun voimasi. Toivottavasti en herännyt turhaan unesta. Näin jo sen nimi on Donna. Don. My name is Don. Joo. Jep. Pyöräilijä Donna, joka pyöräilee ilmeisesti kukkakeroilla, aloittaa Drapionilla. Torapion. Lanttu on meillä startissa. Mulla on sipuli. No, se sopii ihan hyvin, koska mä voin bulldozittaa tuota saman tien. Meillä on vihanneksi ja perheessä. Okay, se vetää crosspoisonia, kandee varoa sitä, se voi tehdä jopa jonkin verran, jos se krittaa. Se teki jonkin verran, mutta se ei...
I have a feeling that the cross poison will slice your lanttu into four pieces. Okay. Se menis... Se no! Four-shottais... Mitä? Oh, kreitti tuli ja se jätti henkiin. Hyvä jumala. Happea. Se onnistui viimeistään. Niin toi four-shottais, mutta mulla on onneksi Black Sludge, niin se vähän pelastaa. Mut joo, katsotaan jos se ei kritannu mua vielä. Mut nyt se on kyllä rangessa, että se vois krittatiilla viedä mut alas. Otetaan Axel. Axel ei oo taistellut kertaakaan vielä. Axel the Red, show us your roses. Rampa mult roses. Kuoli jo yksi, mä pelaan varman päälle, mä vaihdan jumboon. Mä en ota vittiä vastaan. Ei kukaan kuollut, mutta multa kun on Optimus kuollut, mä en ota riskiä, että sipuli menisi alas. Okay. Jos toi sattuisi vaikka taamaan kysymystä. Tuli jynksi sisään, oikeesti nyt pelottaa. Friendship Plant, voit sä tehdä jotain? Se vaihto Rampardusta jynksiin ja mulla on Wondercardi tällä. Friendship Plant ei tappanut ja Donna käyttää Fulcastoria, koska Donna on pöljä. Minä kommentoin hyvin nopeasti. Axel jäi. Paljon kaikenlaista tapahtuu. Toistaiseksi jäi henkiin. Mä sain sen Drapionin kanssa alas. Kato, mä veikkaan, että se heittää nyt Jynxin kanssa mun jumboa vastaan. Silloin kyllä. Blizzard. It has Blizzard. Joo, no mä en aio jäädä sisään tuolla. Mä tuon Kuraman ja Blue Flare saa hoitamaan. It learns gravity also. Okei, jos se tekee Gravity Blizzardin, niin Blizzard osuu 100%. Au. That's a great combo. Se on kieltämättä aika hyvä. No, mut katsotaan kestääkö se yhtä Blue Flareä. Jos ei, niin tää homma on jo... Mullahan on Tick Fat. Mitä muutama Blizzardista pelkäisi. Charizard on Tick Fat. Niinpä. Yeah. Ja mä en edes saanut nähdä siltä mitään, koska se kaatui yhteen ainoan istukuun. Seuraavaksi kehin Rampardos. Nyt mä laitan takaisin Axlen. Nyt se saa tappaa. Eikö se nähdä Rampardokselta mitään iskuja? En mä nähnyt, kun se vaihto. Mä laitoin Roselian, okay. jolloin Wondercard. Sitten se vaihtoi Jynxin, kun mä tein Frenziplantin. Ja sitten Donna oli taavi ja käytti hiilauskaman. Ja... Silloin Rockfrike. Joo, ja Stealthrockit kans. Stealthrockit kans. Kivet sisään. Mutta jep, mä heitän sen yhdellä Earthquakella ja Rampardos alhaalla, mä menen sen viimeiseen. Tentacruel. Nimenomaan, Tentacruel, mutta... Pistetään pois tapaamaan poismia. Niin siis sen vesi toimii hyvin Jumboa vastaan, Richteria vastaan ja Kuramaa vastaan. Sillä sipuli on vaan puoli. It has snow warning. Okei. Okay. Joo, no mä en jättää mun ground-tyyppiä sitä vastaan, koska vaikka ne vois potentiaalisesti tankkia, niin mä pelkään, että se on kuitenkin kuin hydropampi, joten apina kehii! Okei, Tentacruel poisti mun Sturdin Castrohapolla. Käytti Castrohapolla poistaakseni minun Sturdini. Nyt minä voitan, etpäs voita, kun minä teen Bulldogsen Octazooka. Ja mun apina vetää Earthquakein tohon Tentacruelin, katsotaan kuinka paljon damagea se ottaa. Sinne meni homma hoituu. Eleganttisesti Pokemonisi järsyttivät maata ja tuhosivat Pokemonin. Minun täytyy mennä korjaamaan polkupyöräni. Tää! Jep. Ja kukkani. Tulin ja ulos sieltä ja se hajosi. Täytyy ostaa Plantagenista uudet kukat. Uusi kukka. Jep. Ja nyt mulla ei kestä yhtään kauempaa. Mäkin sain Tentacruelin alas. Earthquake ja Extreme Speed vei sen alas kivasti. Loistaa. Hiilataan ja siirrytään sitten viimeiseen Elite Fourin jäseniin. Me ollaan edetty tää aika nopsaa. Mitäs me oltais kuvattu? Ehkä vähän lähemmäs puoli tuntia, mutta eliitti nelikko alkaa jo olla matalana. Kyllä. Tämä on mennyt oikein hyvin lukuun ottamatta yhtä kuolemaa, mitä tapahtui Astakan puolella. Kohti jep. Viimeistä. Joo, Venä, mä hiilan vielä. En mulla on 9 superpotion, niin hiilataan neille. Okei. Okay. Ai niin, ja mä käytän nyt sen yhden Etherin. Mä haluun Blue Flareen virtaa, koska se on oikeasti mun yksi tärkeimmistä iskuista. Tohtori, ottakaa valkoinen takkinen pois ja pistäkää nyrkkiraudat käteen, me lähdetään kehään. We're going to the ring. Ding ding. Se sopii mulle ihan hyvin tällä hetkellä. I think I'm in the prime of my youth. Me menemme häkkiin. I'm a no. Yes. Mäkin lähden tulemaan sinne nytten. Venatkaa, siellä on tappelupyöräilyä. Tapella ja pyöräilään samaan aikaan. Tervetuloa polkupyöräareenalle. I'm sure a game like that has been welcome made already. Welcome to the Viking Cage. Tervetuloa haastaminen, minä olen Marshall. Olen Alderin, minun mentorini, hyökkäysoppilas. Pitääkseni
mestarini. Taistelun taiteen polkupyöräilijä. Minun täytyy harjoitella polkupyöräilyä. Olen polkenut kovaa tätä. Häkkiä ympäri nyt lähtee. Kiai! Onkohan Alder sit kova pyöräilijä? Jessica. Sitä ei näe ulkoapäin, mutta joo. Jessica. Hän teki tästä tytöstä miehisen taistelijan nimeltä Jessica. Jep. Ja Tropius. Ja Tropius aloitukseen. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista nähdä. Eli Tropius elitti Fourossa. Jep, ikävä kyllä, mun sipuli ei voi tehdä sille paljon paskaakaan, joten mä vaihan saman tien. Meidän lukari päättää tehdä paus. Sillä on friendship plant. Ja mä meen kuramaan vetääkseni siihen lavaplumet. Ja bounce hoitaa sen yköisellä, koska pure poweri, lukari on too OP. Jep, se tuhoaa aika lailla kaiken. Mun. Laitetaan Axel. Silloin. Meillä on Axelilla hyvät iskut tätä Ludicoloa varten. Bugpass Sludge Wave nimenomaan. Toi Frenzy plänttää mun Kuraman. Ludicoloa vastaan. Iceburn. Sinänsä mä... Ai niin, mullahan oli muuten Ludicolo joskus. Sillä on Iceburn tosiaan. Oi hirvotti, miksi mulla on Axel sit kentällä? Oh, sorry. Mä en ajatellut yhtään. Mä tajusin vasta, kun sä sanoit sen nimen, että ai niin, silloin se isku. What Kestitsi do I sen? Do? Sori, no. Sä mene sinä sinne, kun ottat hitin vastaan. Nyt mäkään oikein tiedä, mitä mä teen tuolle Ludicololle, koska... Niin, kun mä katon mun optioneita. Jumbo on heikko sille, Richter on heikko sille, Kurama ei tykkää vesi-iskuista, Sipuli ei tykkää tosta Burn-jutusta. Optimus olisi oikeesti paras. Voinhan mä toki heittää apinan, mutta silloin Earthquake, Extreme Speed, Pursuit ja Bulk Up. Ja muistaakseni se Ludicolo, oliko sillä Intimidate? Ei ollut muistaakseni. Hanteella on sen kolmas Pokemoni. Laitamme Xen taas sisään. Mä teen nyt ehkä vähän typerästi ja pyhyn Kuramankaan sisässä. Kokeilen, jos mä saisin Bugbassilla sen alas ennen kuin se voi mitään vesi-iskua vetää, koska mulla on tasan kaksi, jotka voi tehdä täällä jotain ja toinen niistä on Kurama. Frenzy plant. Oh no, Hydrocannon tulee. Katsotaan kuinka paljon se tekee. Se on stäpiä. Joo, Kurama meni alas. Ei! Silloin housun mustaja. Miksi housun mustaja on päästetty Elite Fouriin? Minun pöksyt on vaakala. Chiksakuni? Sillä on Linune. Housun housuttaja on täällä. This is my final Pokemon, it counts all to this. No niin, tuleekin. Tää on nyt legendaarinen. Pistäkää dramaattista musiikkia taustalla nimittäin. Linune vastaa. Haksakos. Jep. Nyt tulee Arskan housut. Viedäänkö Arskan housut Elite Fourissa? Ei viedä. Pöksyt pysyy vielä jalassa. Mulla oli vyö. Minä voitin. No. Mulla on nyt vaan se, että mä menen sitten championi vastaan neljällä tyypillä, eikä mulla ole kuin yhdellä boksulla spesialisku. God damn it. Tässä on oikeasti vaara, että astaka hyvät naiset ja herrat ei pääsekään championia läpi, jos sillä on paha tiimi. Voi voi. Ai, tiukat. Nyt on polkupyöräilty. Me ollaan polkupyöräilty neljä eliittiä. Kumoon. Meidän omilla polkupyörillä. Mulla on vielä Linun. Venä sekka. Mun apina pitää superpowerittaa se. Mutta me emme astu tuohon hissiin vaan kuvasta ensi kerralla. Minä jätään. Minä olen tieni kulkenut. Eeppisyyteen asti. Minä pihan loppupuheita jo valmiiksi. Tässä on menty jo kauan. 38 hiivatin pitkää reissua. Monta kuolemaa. Lukuisia oh, don't haasteita. Get me started. Lukuisia haasteita. Tiimivaihdoksia. Itkua, huutoa ja nauroa. Seuraavassa jaksossa se kaikki päättyy. Se vuosi ja 8 kuukautta, kun tätä sarjaa on tehty, niin se päättyy seuraavassa jaksossa. Joten, muistakaa, jos tykkäsitte, painakaa tykkäysnappia. Jos kiinnostaa kontentti, painakaa tilaa-nappia. Descriptionissa on Twitterin, Facebookin ja FMP-kanavan linkki. Käykää tilaamassa kautta seuraamassa niissä. Ensi kerralla tohtorit kohtaavat championin ja Pokemon White Cast Randomizer Duarslock päättyy. Niinpä. Ja nyt mäkin sain tämän tyypin voitettua, joten tähän on hyvä lopettaa.
tohtorit kiittää. Nähdään finaalissa. Se on morjens. Siia. Voitteko te avata tämän portin? Mä haluaisin mennä vessaan. Etkö vessaan, että pääsen, saatana.